Tänään eristetään moottoriveneen konekoppa. Tarvittavat työvälineet: redusliima ja teippi, mattopuukko, tussi, mittanauha, hiekkapaperi, suojakäsineet, hengityssuojain, IPA-puhdistusainetta, rätti. Näitä Redus-sarjan eristemateriaaleja löytyy laajalti eri käyttötarkoituksiin. Meille valikoitui nyt Redus Pro A8 sekä Heat lämpöeriste, sillä niillä saa parhaan mahdollisen eristyksen tämän kokoiseen koppaan. Sitten lähdetään ottaa mittoja shabluunoit varten. Ja shabluunathan voi tehdä vaikka vanhasta pahvilaatikosta. Ensiksi otetaan mitat eristettävästä alueesta shabluunoita varten. Shabluunaa hyödyntäen leikataan eristemateriaalista oikean kokoiset palat. Pyrit tekemään leikkuuvedot tasaisilla pitkillä vedoilla ja muista varata mattopuukon varateriä, sillä terät kuluvat eristemateriaalin mineraalien vuoksi. Nopeutetaan tätä vähän. Nyt voidaan testata, että nuo palat sopii paikalleen. Hyvin näyttäisi istuvan. Nyt voidaan aloittaa liimaaminen. Puhdista pinnoista rasva IPA-suihkeen avulla. Levitä liima tasaisesti sekä pysty- että vaakasuuntaisin vedoin, sekä eristeeseen että pintaan, johon eriste liimataan. Anna kuivua muutama minuutti ennen kuin liimaat kappaleet yhteen. Painele palat tiukasti kiinni eristettävälle pinnalle. Lopuksi saumoihin liimataan vielä Redus-teippiä. Vielä Redus Heat pintaan, niin asennus on valmis. Se on siinä. Verkkosivulta löytyy tarkempaa tuotetietoa ja jälleenmyyjät. Ei muuta kuin asentamisen iloa.